Mä vihaan tämmöstä, missä ei ole kääntyvää näyttää. Ihan sama. Aloitetaan. Vihdosta viimein mä pääsen tekemään tämän lipboxin, koska mulla on aikaa. Ja kello on nytkin 9:30. Huomenna kouluun. Lipboxin avausvideo. Ja ne on näköjään vaihtanut logoa. Liv. Ja jos et tiedä mikä lipbox on, niin se on tämmönen musta boksi. Ja se tulee sulle kerran kuussa, jos sä oot tilannut sen. Ja on mahdollista tilata 1 kuukauden jatkuva tilaus. Eli se tulee sulle joka ikinen kuukausi, kunnes sä lopetat sen, mutta sä maksat sen joka kuukausi sen kuukausihinnan. Tai sä voit tilata 3 kuukaudeksi tämän paketin ja se loppuu sen 3 kuukauden jälkeen ja se maksaa sen 3 kuukauden hinnan. Ja sen 3 kuukauden paketin voi myös tilata ystävälle, jos haluaa. Ylläri. Mutta mikä en avaa tämän nyt tällä saksilla. No, mä vähän arvasinkin, mutta on tää niin ihana. Mä oon haalean penkki usettu. Mun insopo. Ja paperi tietysti. Arvatteekin varmaan miksi tämä on. Tällainen. Pidetään hauskaa yhdessä lukee tämän päivän kortissa. Ja sitten täällä on joku toinenkin lappu. Siitä me luetaan vasta myös. Elikkä. Talviloma lähestyy, otetaan siitä kaikki irti. Nyt on hyvä hetki viettää aikaa ystävien kanssa ja tehdä jotain hauskaa. Ystävän kanssa voi nauttia päivästä luistinradalla, lähteä reippaalle kävelylenkille tai sään salliessa vaikka pulkkamäkeen. Hömpää elokuvan katseleminenkin on hurjan paljon mukavampaa ystävän kanssa. Joka päivä voi olla ystävän päivä. Minun mielestäni ystävät ovat kuin hyvät farkut. Ne saavat sinut näyttämään hyvältä ja onnelliselta, korostuvat parhaimpia puoliesi, kestävät kovaa käyttöä ja ovat sopivan nakokkaan, mutta eivät kiristä. Muista ystävää iloitse heidän kanssa heidän olemassaolostaan. Halauksiin Sanna Kaisa Leafbox-tiimi. Sitten täällä on ystävälle 14.2. Jaettu ilo on paras ilo, sanotaan. Tällä kertaa halusimme laittaa mukaan pari tuotetta myös miehille. Aa, Jaakko. Ilahduta näillä tuotteilla puolisoasi, isäsi tai ystäväsi iloista ystävänpäivää. Ja sitten täällä on 3D Dimensionin Herm Body Shampoo ja David Beckhamin Classic Edit. Katsotaan. Avataan! Oho! Näyttääpä tää isolta määrä. Elikkä täällä on tämmönen määrä kamaa. Ja aloitetaan nyt tästä David Beckhamin Classic EDT. Ja tää on taas jälleen kerran tämmöisessä tietty tämmöisessä tuoksujutussa. Ja jos haluatte tietää, niin 40ml tämmönen tuoksuu 28€. Maksaa 28€, apua, .30 €. Metsäinen sitrusvivahteella ja mausteella röhlitetty moderni klassikko tuoksu. Tuoksussa yhdistyvät karismaattinen maskuliinisuus ja klassinen tyylikkyys, joka ilmentää hyvin Davidin luontaista ja ainutlaatuista tyylitajua. Varmasti. David Ivi pullossa. Tää on aika hyvä itse asiassa. Hihi. Käydään suihkimassa, Jaakko. Jaakon ilme, kun mä ruiskutin sitä sen rintakehaan. Se on miesten hajuvesi, älä huono. Joo, mitä se toinen oli? 3D Dimension. Mention. Tän purkin mä tunnistan kyllä aika hyvin, eli siis tän näköinen. Ja Herran Body Shampoo, no näistä miehet tykkää. Tähän vihreätä tää tahna. Herra muje. No ihan kivan tuoksunen. Ja kun olen matkalla, niin eiköhän toi ole ihan hyvä sille. Sopivasti. Miten sattuikin sitten? Häntäkreemä. Can you see? Neutrogena. Tämä käsivoide on kauneudenhoidon klassikko Euroopassa. Se kosteuttaa ja suojaa myös erittäin kuivaa ja rohtunutta ihoa. Runsaasti glyseriinia sisältävä voide lievittää käsien kuivuutta ja tehokkaasti ja suojaa ihoakin kovissa pohjoisen olosuhteissa.
Tiivistetyn koostumuksen ansiosta yhdestä tuubista riittää yli 200 levityskertaan. Ja tämä on täysin kokoinen ja tämä maksaa 4,55 €. Tantantaa. Kädet on ihan luomiverissä, mutta mä en ole ikinä itse asiassa pakko myöntää. En ole kokeillut Neutrogenan käsivuodetta, koska on niin paljon kaikkea muutakin. Mutta tämän näköistä tahnaa, tämmöistä melkein läpikuultavaa geelimäistä. Ihan mukavan tuoksusta. Ja tää pieni määrä meni nyt ainakin aika äkkiä sinne käsiin. Kiva. Käsilaukkuu. Sitten mä näen tämmösen. Full repair. Ja full repair. 2 putelia. Ja mä oletan, että ne on... Joo. John Frieda. Full repair strengthening and restore shampoo ja hoitoenem. Korjaa vaurioituneita ja rasittuneita hiuksia tekemättä niistä kuitenkaan latteita. Suojaa hauraita hiuksia ehkäisten hiusten katkeilua ja latvojen haaroittumista. Sopii myös värjätyille ja käsitellyille hiuksille ja 10 € maksaa 250 milliä. Ja nämä on 50 millin putelit. Nämä on ihan reilut kyllä testikoot silleen niin kuin verrattuna siihen, että mitä mun hius tarvii. Eli siis kyllä näistä ainakin pari pesukertaa tulee. Miksi mulle aina käy? Nää vois ollakin hyvän tuoksuisia, ainakin niinku... Joo. Mä oon tosi tärkeä siitä, että miltä mun hiukset tuoksuu, joten nää vaikuttaa lupaavilta, mutta katsotaan kuin lättänät ne mun hiuksista tekee. Sitten on tämmönen pieni söpöliini. Tämmönen. Eucerin Aquaphor hoitovoide. Tämä voide on erityisen kuivan, ärtyneen ja rohtuneen ihon tehovoide, jolle löytyy loputtomasti käyttötarkoituksia. Se rauhoittaa ja suojaa sekä tukee vaurioituneen ihon paranemista. Voide sisältää vain 7 ainesosaa ja on muun muassa alkoholiton, hajusteeton sekä väri- ja säilöntäaineeton. Ja 7 milliä maksaa 2,60 €. Ja tää on 4 gramman puteli. Turhaan mä tätä haistelen, kun ei tää miltään tuoksu. Tämmönen Carmen. Arvatkaa, eiku Carmex Classic Moisturizing Lip Balm. Ja siinä on mun mielipide tästä tuotteesta. Tää on tosi hyvää. Tässä on semmonen inhottava, viilentävä, semmonen nipistelee huulia, kun se on niinku vaikuttaa. Mut viilentää ja se on niin jees. Joo. Mutta tämä on tullut Lipboxissa jo kerran. Ja mä en sitä viimeiskään käyttänyt melkein ikinä. Joten sinänsä vähän blää. Mä tän annan sit jonnekin eteenpäin, kun en minä tätä tarvitse, kun minulla on muitakin ja en käyttänyt viimeksikään, mutta luetaan täältä nyt kuitenkin. Carmex antaa suojan tuulta ja pakkasta vastaan, niin on tuote laskettelu rinteeseen ulkoiluun ja tietenkin ihan jokapäiväisen käyttöön. Carmex viilentää ja kosteuttaa tehokkaasti ja sillä on antiseptinen vaikutus. Carmexin ainesosat ovat hellevät, kuivia ja halkeilevat huulia. Mentoli ja kamfernia antavat viilentävän tunteen. Tämä on 2,95 €. Sitten on tämmönen BB Garnier. Elikkä Miracle Skin Perfector BB Cream. Tämä kuluttajien ylistäjä moninkertaisesti palkittu voide on ensimmäinen massamarkkinoille lanseerattu BB-voide. I know, ostin sen silloin. Se täyttää välittömästi ihosi tarpeet. Kosteutus, aurinkosuoja, väsymyksen merkkien, juonteiden epäpuhtauksien, finnien häivyttäminen sekä samean ihon heleyttäminen 13 €. Ja tähän tää on mennytkin, tää on siis täyskokoinen. Tää on varmaan tää boksin hinta.
tähän ja tohon Neutrogenaan. Niin tuota... Kattokaa nyt mikä päivä mulla tänään on. Medium. Really? Ollaanko me suomalaiset niin tummia jonkun mielestä? Ei juman kautta. Kattokaa nyt tätä väriä. Joo, terve. Menee meikkipakkiin, en mä tulla itselleni mitään tee. Mutta näettekö tätä värisävyn? Siis oikeesti, onko suurin osa meistä näin tummia Suomessa, että täällä niinku päätetään lipboxissa pistää niinku tämmönen sävy, mikä ei tuu ikäpäivänä meneen talvella mulle? Ainakaan. En tiedä sitten. Ehkä mä oisit joku harvinaisuus, kun tämmösiä pistetään, mutta niinku tässä on joku 2 astetta ainakin ero. Mä oon lumenenkin CC-voiteesta light. Että tota... Ei terve. Tää on vaan niinku... Jee, meikkiä, mutta en voi käyttää. Ehkä kesällä sitten en mä edes rusketu näin ruskeeksi. Ilman itse ruskettavaa. Joo. No tämmönen boksi. Mä tykkäsin hirveästi tässä tuossa ideasta, että annettiin niinku ystävällekin, eli siis miehillekin jotain. Mun mielestä tosi kiva idea. Ja varmasti Jaakko tulee käyttämään, koska se nyt on silleen, no ihan sama voi mä tämän käyttää. Ja joo, BB-voide, tosi kiva idea, mutta oikeesti mun mielestä mulla kävi viimeksikin, kun tuli joku ihme voide. Tämmönen, olisi Clarinsin joku voidesysteemi, niin se oli tyyliin yhtä tämmönen medium-sävy ja mä oon tätä in my dreams, maybe. Hoitoaine ja shampoo. Ihan hyvä, koska mä käytän niitä ihan joka päivä, niin voi joka päivä kokeilla. Ja kiva, että ne on niin kuin värjätyillekin hiuksille, koska niin kuin mä tykkään tosiaan noin värjätä mun hiusteni. Ja sit toi käsivoidekin on kiva. Mutta vähän kyllä harmittaa tuo BB-voide. Joo, tämmönen pikainen boksi. Toivottavasti tästä nyt oli jotenkin apua jollekin. Joo. Ei mulla mitään muuta. Meikkejä toivon edelleen lisää. Nähdään seuraavassa videossa. Moi moi!